Ja haki tulee. Hän kävelee siinä. Sanna, toivon ja valon tuoja. Haasteita hän ei pelkää, vaan kohtanee ureasti. Sydämissämme hän on kuningatar, voimamme lähde. Sanna ylitse muiden, ei piittaa niistä, jotka yrittävät kahdia mainetta maailman näyttämöllä. Hän edustaa meitä ja Sannalle annamme anteeksi kaiken, sillä hän on meidän kuningattaremme. Vaikka hän osallistuu maailman talousfoorumiin, se ei meitä haittaa, hänen polkunsa on kultainen. Seisoo ylvänä kaikkien rinnalla, mutta pysyy ainutlaatuisena. Kohdatessaan kritiikkiä me näemme enemmän, näemme Sanna sydämen puhtauden ja tahdon, joka lievittää kipua. Hän on valomme pimeässä, toivomme tulevaisuuteen. Hänelle laulamme ja hänen tietään seuraamme. Sanna Marin voimamme ja toivomme on kuningatar sydämissämme. Aina yhdessä katseemme tulevaisuuteen, suuntaamme rohkeasti. Sanna, kuningattaremme, kiitos että olet. Kiitos että olet.